No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaope, joka tänään reagoi Marcelito-pomoihin. Marcelito on jälleen yksi paljon toivottu laulaja ja taas kerran minua on pyydetty pitämään tastatutkimukseni minimissä, joten sen mukaisesti olen toiminut. Tämä pyyntö on tosin saanut minut epäilemään, että olen jälleen jonkun yllättävämmän esityksen äärellä. Wish 1075. I pray you'll be alright. And watch us where we go. And help us to be wise. In times when we don't know. Girl, dude, your voice, this is confusing. Let this be our prayer. When we lose our way, lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai, I pray you will find. Okei. Yksi asia, jota mä haluaisin nähdä vähän enemmän, ainakin tähän mennessä, on leuan avaus. Ehkä se auttaisi tuon pienen alavireisyyden kanssa, jota on joissain nuoteissa havaittavissa tuolla naisen osissa. Marceliton yleisilme on myös hieman pidättynyt. Sekin voi vaikuttaa siis siihen, että ihan kaikki nuotet eivät puhkea ihan täysin kukkaansa, vaikka potentiaalia todellakin on. Istuma-asento on myös laululle ongelmallinen, koska silloin lähes poikkeuksetta tuen kanssa joutuu tekemään kompromissia. Oispa kiva kuulla Marcelitolta live-veto, jossa hän seisoo ja verrata sitä sitten tähän esitykseen. To a place where we'll be safe. Ihana vibraatto tuolla lopussa. La luce che tu dai, I pray you will find your light. Nel cuore resterà, in hold within our heart. Sorry for pausing again, but it's just so wicked hearing him singing a duet all by himself. This is surely something you don't get to hear on a daily basis. A ricordarci che stars go out each night, eterna stella se. Nella mia preghiera, let this be our prayer. Quanta fede c'è when shadows feel louder. Nice placement. Lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be safe. Sogniamo un mondo senza più violenza, Nice. più un mondo di giustizia e speranza. Ognuno di la mano a sua vicina, simbolo di pace. That show work there. La forza che ci dai. Hyvä konsonantti ja vahvaa lausuntaa.
her another soul to love. Wow, he flips so fast in between these different sounds. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child. Just like every child. Need to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Hela förräkna att jag sorgna. Okay. Sento che ci salva. Wish Exclusive on Wish 1075. He looked so relieved after that. No wonder that is some hard work. No niin, alkujärkytyksestäni päästyäni. Tämähän oli varsin nautittava yhdistelmä klassisia ja pop-sävyjä. Poppia havaittavissa oli etenkin naisen osissa, joissa ylääänten ihanaan keveyteen yhdistettiin muun muassa twängiä ja juoksutuksia. Alaäänissä oli upea, rikas, pyöreä resonanssi ja klassisempi äänen sijoitus. Pidin erityisesti Marceliton suurista beltnuoteista. Ne oli tosi terveen kuuloisia ja hyvällä tilalla varustettuja. Marcelito on tehnyt selkeästi maneerisia eroja dueton eri osapuolien välille. Celine Dionin ja Andrea Bocelin vaikutteet välittyvät, mutta kuitenkin Marcelito tekee tämän selkeästi omalla tatsillaan. Tässä vielä tuota leukaa mietittyäni. Ehkä hän käytti ilmettään naisen osissa keventääkseen hänen soundiaan vielä entisestään. Katsotaan vielä tuolta alusta. When we lose our way. It's not way, it's way. Että siitä saataisiin vielä kapeampi. Yeah, it's definitely helping him out with that sound. Tällainen ote ei ole mieslaulajalle helppo, ja ymmärrän, että kaikki keinot on otettava käyttöön tämän naisen roolin ylläpitämiseksi. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. Man, that asks some great control. No, miehen roolissa oli näkyvissä kasvoilla sitten enemmän pyöreyttä. Marcelito ohjaa selkeästi kaikin keinoin tätä äänen muodostusta päinvastaiseksi naisen roolista. On rintarekkaria, kurkun päätä ohjataan alemmas ja leuka on enemmän auki muun muassa. Un mondo di giustizia di speranza, ognuno di la mano a vicino. No on vaikeita nuotteja istualta. Otetaan uudestaan. Katso, kun me mennään tonne ylöspäin, miten Marcelito alkaa nojamaan taaksepäin, että hän saa keskivartaloa yhtään paremmin mukaan toimintaan, vaikka hän istuukin. Ja alas tultaessa hän vähän rentoutuu ja tulee lähemmäs mikrofonia.
Joo. No vielä yksi kohta. Se oli jossain täällä. Joo. Tämä on mun mielestä todella vaikuttava, koska täällä Marcelito käy itse asiassa päääänessä miehen roolissa. Huomaa vokaalien pyöreys myös siellä päääänessä, nyt kun hän on miehen roolissa. Verrattuna naiseen, koska silloin kun hän laulaa naisen osaa, vokaalit ovat todella leveitä, kapeita. Tässä miehen roolissa hänellä on myös päääänessä pyöreys läsnä. Need to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Sitten sama melodia-aihe beltaten. Sento che ci salve. Noitten viimeisten 3 nuotin vire oli todella kiva mun mielestä. Hän selkeästi korjasi kyllä olemustaan ja asetustaan loppua kohden. Bautsi. No hei, tällainen oli mun ensireaktio Marcelito-pomoihin. Hän on vähintäänkin mielenkiintoinen. Mitä fiiliksiä sulle jäi tästä reaktiosta ja Marcelitosta? Tule kommentoimaan tonne alas. Ja muista tykätä tästä videosta ja tilata mun kanava ja klikkaa myös sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktiosta ja sen ensi-ilta chatista. Siihen asti. Moi moi!